Sulle on tärkeintä niiden nörttikavereitten kunnioitus, että ne kunnioittaa sua. Niin se on tosi paha juttu, koska ne kunnioittaa sua, jos sinä lintsaat kaikesta, mikä liittyy kouluun ja musiikkiin. Mä kuulin yksi päivä, kun sä luettelit siinä, mitä tehtäviä sulla olisi ollut, mutta sä et ole viittinyt tehdä. Ois pitänyt jo viikko 2 sitten tehdä joku, mutta sä et ole viittinyt. Jollekin siellä netissä juttelit sellaista. Arvaa, oliko äitin kiva kuunnella sellaista? Arvaa. Ja yksi asia. Mene suihkuun. No. Sitten leidille, että mene, niin et mene Alenallekaan, vaikka olisi syönyt kaikista numerot. Mutta mä vähän pelkään pahaa, että on alle 9 joku matematiikka, kemia tai fysiikka. Mä vähän pahaa pelkään. Koska tosta ei jätetään numerot, miten kauan viittii istua typerien pelien ääressä ja pilata elämänsä. Mä en vieläkään tiedä ja mitä. olla harrastamatta liikuntaa. Tiedätkö mitä? Mä en vieläkään tiedä. Voi jumalauta, turpa kiinni! Pitää sulle sanoa monta kertaa, kun ei näytä menevän perille. Justiin tällä hetkellä pelaa sitten sellaista peliä, jossa just ei tapeta jokaista, mikä liikkuu. Niin sitten sillä yrittää päästä, niin kuin, että eihän tämä nyt niin paha peli ole. Niin kuin mä nyt en tietäisi, että sä pelaat 95% ajasta sellaista typerää tappopeliä.